so many exercise caution. Olisi kyllä kiva saada takaisin. Me joudun varmaan meneen taaksepäin etsimään jotain terveyttä. Koska en kestä hirveän monta asumaa kyllä tehdään tällä terveydellä. Ei, kun tuolla on automaatti. Toi ei parata. Täällä onkin muuten vähän kovempaa porukkaa. Tää hirveesti jäänyt terveesti. Oi oi, isoja tyyppejä monta kappaa. Ensin kohti sitten vasta räiskitään. Vastausta tulee vastaan. Oh,
Okei, no ei käynyt vihamielisiksi. Kupi kyllä. Dream World. Pelkosta katutaan, että voi päästä tänne. Tää on kunnon menomesta. Iso hovetta ja minua nainen tietysti. Kaikilla jotain kyveriä. DJ-t joraa. Someone just came in, matched the description. Yeah, I'll handle it. Everyone, your attention, please. Onyx Wide will pay a considerable sum for the head of the individual who just entered. No need for it to be attached to anything. Come see me when you're ready to collect. Reilu.
the dance floor. Varmaan pitäisi olla niinku täällä näin illa. Se kassi pitää viedä. Tästä ei. Kira here. So much for keeping a low profile. We have tagged the target as the shipping master. Updated location sent. Go fetch. Intact, mind you. No disintegration. Joo, ei oikein onnistunut tää diskossa käynti. What about the shipping master? Dropship was headed for the docks before we lost track of it. Get moving there while we figure out exactly where it's going. Flash, you could use the nearby interlink station for rapid transit to the Cosmodrome. Pelihahmokin näyttää tosi kyllästyneeltä. Vertteleevampaa, joten jopas säädyt kestää. Got it. A freight pin is registered to Suntor Klein Corp just made a rapid departure request. Suntor Klein is an OV front. We can assume the shipping master is on board. That's worse. That Pinnis is not just a planet hopper. It's an interstellar vessel. If it leaves Velez, we'll never get our hands on the shipping master. You must stop it.
Pitääkö se räjäyttää niin kuin edellinen avaruuslos? Polttimella päin. Ovia. Tämä näyttää tosi reilulta. Thank you.
can do, I'll double it. Just help me get out of here. Caution. The fire is about to reach the ship fuel distribution valves. Your weak flesh will be burnt to a crisp when that happens. I advise rapid movement. Semmonen tappelu. Oli mukamassa ongelmia, mutta niin kunnolla yön yli, niin sitten taistelu meni ihan kuvettavaa. Vähän ehkä vaihtoaseita, niin. Jaha, kuvaanko sitä? Onko täti tyytyväinen nyt? Fuck. I gather you didn't get the data. Yps. Pääpuka. What do you want? The shipments you made to the Ascent Group. Niin on, sen ei pitänyt olla kokonaisena. Why? What's in it for me, huh? Ei heitetä jätekasaa. Well, how about not spending a perceived eternity in the Null exploring all possible and probable types of pain? Bring it on, you foreign bitch! I got enough black ice in here to fry whatever you jack me into! Yes, well, we'll see about that. Another assignment completed. I admire your resourcefulness. Seems there are sapiens who deviate from the species substandard norm. Nah. Now we should leave. About 20 Onyx Void flatliners are heading this way, stimmed up and itching to pulp us. I prefer facing them at a different time and place. We will contact you as soon as we've extracted the data we need from this thing. Operative, we have news. Come see us at Cluster 13. Ah, taas hommi.